Joo, eli Project Logosta on Seinäjoen ammattikorkeakoulu, eli SEAMKin auto- ja työkonetekniikan opiskelijoille suunnattu projektipaja-opinto. Projektipajat kuuluvat tekniikan opintoihin ja niitä tarjoaa usein paikalliset yritykset tai muut vastaavat tahot. Myös koululla on omia projekteja ja tämä Logosti on yksi niistä. Project Logostissa opiskelijat rakentavat ja kehittävät Lotus 7 autoon pohjautuvaa kilpa-autoa. Auton putkirunko on omavalmisteinen ja sääntöjen mukaan rakennettu. Logostin idea on siinä, että valmistuksesta tulisi selvitä mahdollisimman halvalla, eli pyrkiä tekemään kaikki mahdolliset osat itse. Koululla on tähän projektiin 2 autoa, eli täysin ajokuntoinen bensiinikäyttöinen auto Citroenin kaksitaisella moottorilla ja vielä rakenteella oleva kaasuauto, jossa voimalähteellä toimii Fordin Zetec. Logosteilla on Suomessa oma kilpasarja, jota ajetaan History Race Finlandin tapahtumissa. Tätä SEAMKin Logostia on aloitettu rakentamaan tuossa 2010-luvun alussa. Ja aina sitten uusi projektiryhmä jatkaa siitä, mihin vanha on jäänyt. Tässä nyt meidän projektiryhmän osalta saatiin ajettua syksyllä ratapäivällä tuolla Lapuaradalla niin hyvin pitkästi koko päivä yli 100 kierrosta. Oman ryhmämme aikana sinänsä jo toimivaa bensa-autoa on kehitetty ja toimintavarmuutta pyritty parantamaan. Myös kaasuauto on saanut osakseen huomiota ja uusia osia onkin valmistumassa SEAMKin konelaboratoriossa. Projektitoimintaa tukevat ja sitä myötä mahdollistavat sen toiminnan useat paikalliset yritykset. Vastapalveluksena sitten tarjotaan näkyvyyttä auton kyljessä. Johtoryhmän tehtäviin kuuluu projektin hallinnointia, henkilöstöjohtamista, budjetointia sekä yhteistyökuvioiden hoitamista. Lisäksi olemme olleet rakentamassa kaasuautoja ja toimineet aina tarpeen tullen lisäkäsiin. Olemme myös suunnitelleet erilaisia osia molempiin autoja ja saaneet loistavan tilaisuuden perehtyä erilaisiin tuotantolaitteisiin. Projektin markkinointikanavien hallinnointi on myös tehtävälistalla. Pääpiirteissään projektin johtoryhmä vastaa projektin etenemisestä ja pitää niin sanotusti langat käsissä. Mä kuulun tuotekehitys- ja kokoonpanoryhmään, jossa on mun lisäksi 3 henkilöä. Meidän pääasiallinen toimenkuva on ryhmän nimen mukaisesti tuotekehittäminen, eli keksitään parannuksia autoon ja yritetään kehittää sitä paremmaksi. Tehtäviin kuuluu paljon perusruuvausta, mutta myös uusien osien suunnittelua. Mitä nyt ollaan esimerkiksi tehty, niin ollaan suunniteltu autoon uusi pedalboksi, tehty ja siistitty vähän sähköä ja paranneltu jarruja, esimerkiksi jarruadapterit tehtiin uuden. Plus sitten paljon muuta. Kuulun tosiaan tuohon suunnitteluryhmään ja siinä on yksi
sen mun lisäksi vielä. Ja me tehtiin tuolla kädillä noita tukivarsista ja öljypohjasta piirustuksia ja niitä koitetaan sitten saada tuohon. Ja myös ollaan tehty lasikuituosia, lokareita ainakin nyt, kun ei ollut muuta hommaa hirviästi suunniteltavaa.